Help others. Like, subscribe, and ring the bell for notifications. Okay, so we're ready. בוקר טוב. זה טוב כי אני יכול ללמד גם בעברית או באנגלית או בפורטוגזית או בספרדית. Kiva, että minä voin puhua hebreaksi tai englanniksi, portugaliksi tai sparaniksi. ומיקה יכול לתרגם. הכל, כל שפות הוא יכול. Miika voi kääntää kaikki tietää. אבל אני מעדיף מדבר באנגלית. Mutta mieluummin puhun englanniksi. So, brothers and sisters, thank you once again for having me and giving me this opportunity to share. Veljet ja sisaret, kiitos taas tästä tilaisuudesta jakaa näitä minun ajatuksiani. I'm very honored to be here with you this year, Minulle on suuri kunnia olla teidän kanssanne tänä vuonna. and I hope to come back soon Ja toivon, että voin palata pian uudestaan. with Barry, Beth, and Daniel and others from Israel. Lärin ja Betin ja Danielin ja muiden mukana Israelista. And I hope my wife could join me next year, Toivon, että vaimoni voi liittyä joukkoon ensi vuonna. because what you see here is Chetzi Mateus. Näette vain puolet Matteuksesta. My other half is in the States now. Toinen puoli on Yhdysvalloissa nyt. But when she's with me, I'm shalem, I'm complete. Mutta kun hän on minun mukana, niin olen kokonainen, täydellinen. And I teach much better. Ja opetan paljon paremmin. But I'll try to speak to you this morning about 5 signs that, in my opinion, will precede the return of Yeshua. Puhun teille tänä aamuna 5 merkistä, jotka edeltävät Messiaan paluuta. And I say that because sometimes the excess of spirituality and speculation make us lose the understanding of the broader picture. Joskus liiallinen hengellisyys saa meidät niinku kadottamaan sen laajemman kuvan näkökulman. Brothers and sisters, the speculations should not blind us from the fundamental truth. Tämmöiset spekulaatiot ja arvioinnit ne eivät saisi sokaista meitä totuudelta. Sometimes we worry, when will the third temple be built? Joskus kannetaan huolta siitä, milloin rakennetaan 3. temppeli. Who is the Antichrist? Is he already living among us? Kuka on antikristus? Asuuko hän jo meidän keskuudessa? And some people try to set up dates. Jotkut ihmiset pyrkivät sanomaan päivämääriä näille asioille. And this is not only dangerous, Tämä ei ole ainoastaan vaarallista, but it could take your focus away from what is really important. se voi myös viedä meidän keskittymiseen fokusoinnin siltä, mikä on todella merkittävää. Professor Keio spoke very good yesterday about the end times. Professori Keijo puhui erittäin hyvin eilen lopun ajoista. And I saw that he has a book, very thick book about this subject. Huomasin, että hänellä on hyvin paksu kirja tästä aiheesta. And it's very important to know all the things that God will judge in the end of times. On tärkeää tietää kaikki ne asiat, joita Jumala tuomitsee lopun aikoina. So since he spoke about the judgments that will happen in the end times, No sen takia, että hän puhui näistä tuomioista, jotka toteutuvat lopun aikoina. I will speak about blessings that will also happen in the end times. Minä puhun siunauksista, jotka myös liittyvät näihin lopun aikoihin, To give us all a little hope. jotta saamme kaikki vähän toivoa. So let's start with Matthew chapter 24, Aloitetaan Matteuksen evankeliumin luvusta 24 verse 32 ja 32. and 33. You can read it and finish. Matthew 24, 32 and 33.
Matteus 24, jakeet 32 ja 33. Mutta oppikaa viikunapuun puusta vertaus. Kun sen oksa jo on tuore ja lehdet puhkeavat, niin te tiedätte, että kesä on lähellä. Samoin te myös, kun näette tämän kaiken, tietäkää, että se on lähellä oven edessä. So we have Yeshua is speaking about the end times through a parable. Jeshua puhuu lopun ajoista tällaisen vertauskuvan kautta. Of the fig tree. Vertauskuva liittyen viikunapuuhun. And the fig tree is a symbol of Israel. Viikunapuu on Israelin symboli. We can read this in Hosea, Voimme lukea tästä Hosean kirjassa, in Jeremiah, Jeremian kirjassa, even Song of Songs, myös laulujen laulussa. but also in the Talmud, in the Sanhedrin 98. Sama vertauskuva on myös Talmudissa, Sanhedrin 98. So if we know that the fig tree is a figure, is a symbol of Israel, let's understand what Yeshua is speaking about here. No, kun tiedämme, että viikunapuu on kuva Israelista, niin tulkitaan mitä Jeshua merkitsee, tarkoittaa tässä. He says, pay attention on the parable, about the parable of the fig tree, and pay attention on its branch, because when it becomes tender and puts forth its leaves, you know that kites is near. Jeshua siis sanoi, että oppikaa tämä viikunapuusta, että kun sen oksa on tuore ja lehdet puhkeavat, niin silloin kesä, eli kait on lähellä. Kites summer. Kait on kesä. But what Yeshua is doing here is a play in words. It's a play on words. Mutta Jeshualla on tässä sanaleikki. Because he says, by looking at the fig tree, you know when the kites, summer is near. The same time, Israel will indicate when the ketz, the end is near. Kun katsotaan viikunapuuta, tiedätte milloin kaits on lähellä, kesä. Mutta myös kun katsotaan Israelia, niin tiedetään milloin kets on lähellä, loppu. You see, kites is summer, ketz is the end. Kaits on kesä, kets on loppu. So it's very important for us to understand that Israel should be considered when you study about the end times. On tärkeää siis huomioida Israelin rooli, kun mietitään lopun aikoja. Especially, we should consider that the election and the covenants that God has with Israel still valid when we study about eschatology. Erityisesti täytyy muistaa, että Israelin valinta ja liitot ovat yhä voimassa, kun puhutaan näistä lopun ajoista. Most of the material produced in the last 150 years, it's good material, but it does not consider that God has an ongoing covenant with Israel. Suuri osa tämmöisistä tulkinnoista ja kirjoituksista liittyen lopun aikojan, niissä ei, siis nämä mitkä on kirjoitettu viimeisen 150 vuoden aikana, niissä ei oteta huomiota Israelin roolia lopun ajoissa. So that's why I'm writing here that the biblical eschatology, the right eschatology, has a fundamental premise for the divine timetable to be properly understood and comprehended, which is Israel and her people. Raamatun lopun ajan tutkimus, eli tämä eskatologia, siinä on tämmöinen perusteellinen lähtökohta liittyen tähän Jumalan aikatauluun, ja se on nimenomaan Israelin ja hänen kansansa rooli. So to understand Matthew 24, Luke 21, vain tällä tavalla voidaan ymmärtää Matteus luku 24 ja Luukas luku 21. you need to understand that Israel is still the people of God. Täytyy ymmärtää, että Israel on yhä Jumalan kansa. They are elected. Heidät on valittu, They are adopted. heidät on adoptoitu. And all the promises that God made to Israel will be fulfilled. Ja kaikki Jumalan lupaukset Israelille tulevat toteutumaan. So let us now analyze some of the signs that I believe will precede the coming of Yeshua. Analysoidaan nyt muutamia merkkejä, jotka uskon, että tulevat toteen ennen kuin Jeshua palaa. And some of the signs are not studied in the traditional
Christian eschatology. Ja joitakin näistä merkeistä niitä ei oteta huomioon perinteisessä kristillisessä eskatologiassa, lopun ajan tutkimuksessa. That's sign number 1. Ensimmäinen merkki. The nations will be brought closer to Israel through the work of Yeshua. Kansat tuodaan lähemmäksi Israelia Jeshuan työn kautta. These are churches that will need to connect to Israel and restore the one new man of Ephesians chapter 2. Nämä ovat seurakuntia, jotka luovat yhteyden Israeliin ja asettavat ennalleen tämän yhden uuden miehen, josta puhutaan Efesolaiskirjeen luvussa 2. We have seen this phenomena here in Finland for the last 60-70 years. Viimeisen 60-70 vuoden aikana tämä ilmiö on näkynyt Suomessa. We've seen this in England for the last 100 years. Ollaan nähty tämä ilmiö Englannissa viimeisen 100 vuoden aikana. And I believe this is part of the whole process of restoration. Ja uskon, että tämä on osa suurempaa ennalleen asettamisen prosessia. Believers from all over the world will have this burden to reconnect to their Jewish brothers and sisters. Uskovat ympäri maailmaa saavat sydämelleen tahdon luoda uudestaan linkin Israelissa olevien veljen siskojen kanssa. Israel needs the nations, Israel tarvitsee kansakuntia. and the nations who fear God, they need Israel. Ja Jumalaa pelkäävät kansakunnat tarvitsevat Israelia. One cannot be redeemed without the other one. Toinen näistä ei voi saada lunastuksen ilman toista. There is no world salvation without Israel's redemption. Maailma ei pelastu ilman Israelin lunastusta. The prophets and the apostle Paul teaches us that believers from the nations, they are grafted in the people of Israel. Apostoli Paavali opettaa, että kansakunnista tulevat uskovat oksastetaan Israelin kansaan. He is basing his ideas from Isaiah and Hosea. Paavali perustaa nämä ajatukset Jesajan ja Hosean kirjoihin. So it's part of one body. They are now part of one body. He ovat sitten osa yhtä ruumista. But Gentiles remain Gentiles and Jewish people remain the Jewish people, but they are part of the same family. Juutalaiset pysyvät yhä ei-juutalaisina ja juutalaiset pysyvät juutalaisina, mutta he ovat kaikki yhtä perhettä. Which means that they walk together. Se tarkoittaa, että he kulkevat yhdessä. There is no separate destiny for the branches and the roots. Oksille ja juurille ei ole erillistä päämäärää. Whatever happens to Israel, Israel will have the nations in Yeshua together with them. Mitä tahansa tapahtuu Israelille, niin sama tapahtuu myös kansakunnille. And we can read about that in the prophets. Let's take a look at Isaiah 14:1. Voidaan lukea tästä profeettakirjoissa. Luetaan Jesajan kirjasta luku 14 ja 1. When the Lord will have compassion on Jacob and again choose Israel and settle them in their own land, strangers will join them and attach themselves to the house of Jacob. Sillä Herra armahtaa Jaakobia ja valitsee vielä Israelin ja sijoittaa heidän omaan maahansa. Muukalaiset liittyvät heihin ja yhtyvät Jaakobin heimoon. He's not saying that the Gentiles will convert to Judaism. Hän ei sano, että ei-juutalaiset kääntyvät juutalaisuuteen. By the way, in the scriptures, this does not exist. Kirjoituksissa tällaista ei edes ole olemassa tällaista. There is not even a verb in Hebrew for conversion to Judaism. Hebreassa ei ole edes verbiä kuvaamaan sitä, että käännytään juutalaisuuteen. The word you use today is lehitgayer, Nykypäivänä käytetään tällaista sanaa kuin lehitgayer, which means to become a ger, mikä tarkoittaa, että tullaan geriksi. to become a stranger that lives among Israel. Ger on muukalainen, joka asuu Israelissa. There is one word in the book of Esther. Esterissä on yksi sana. It's used one time in the whole Bible. Sitä käytetään vain kerran koko Raamatussa.
which is called Lehit Yahad. Se on Lehit Yahad. Lehit Yahad, it was when the peoples from Persia, they feared the Jews and they pretended to be Jews to escape persecution. Tämä sana kuvailee Persiassa olevia ihmisiä, jotka pelkäsivät juutalaisia ja he esittivät juutalaisia, jotta heitä ei vainottaisi. They pretend to be Jews because they were afraid of the Jews. They were taking revenge on their enemies. He esittivät juutalaisia, koska juutalaiset saivat kostaa vihollisille ja he tällä tavalla yrittivät pelastua. So we find this verb lehit yahad to dress yourself Jewish, to pretend to be Jewish. Tämä verbi lehit yahad siis tarkoittaa, että puetaan juutalaiseksi, näytellään juutalaista. So what Isaiah is speaking here is about unity. Jesaja taas tässä puhuu ykseydestä. And this unity will bring blessings to Israel and blessings to the world. Ja tämä ykseys, siitä seuraa siunauksia Israelille ja siunauksia maailmalle. The picture here shows a tzitzit, right? Kuvassa on tsitsit. I took this picture because of Zechariah chapter 8 verse 22. Otin kuvan, koska se liittyy Sakarian kirjaan, luku 8 ja 22. Many people in strong nations, look, strong nations shall come and seek the Lord of hosts in Jerusalem and to pray before the Lord. And they will say, thus says the Lord of hosts, in those days 10 men from every language of the nations shall grasp the sleeve, a tzitzit of a Jewish man, saying, let us go with you because we have heard that God is with you. Ja monet kansat, väkevät pakanakansat, tulevat Jerusalemiin etsimään Herraa Sebaotia, etsimään Herran mielisuosiota. Näin sanoo Herra Sebaot. Niinä päivinä tarttuu 10 miestä kaikista pakanakansain kielistä, tarttuu Juudan miestä liepeeseen, tähän tsitsitiin, sanoen. Me tahdomme käydä teidän kanssanne, sillä me olemme kuulleet, että Jumala on teidän kanssanne. This is the same spirit of Ruth. Tämä on sama henki, mikä Ruutilla oli. Wherever you go, I'll go. Minne tahansa sinä menet, minäkin menen. Your God is my God and your people is my people. Sinun Jumalasi on minun Jumala ja sinun kansasi on minun kansani. That's unity. We're together. Se on ykseyttä. If you suffer, I suffer. Jos sinä kärsit, niin minäkin kärsin. If I'm not doing good, you're not doing good. Jos sinä et voi hyvin, minäkään en voi hyvin. There's teaching from Paul in Ephesians chapter 2 verses 11 to 13. Efesolaiskirjeessä luku 2 jakeet 11-13 Paavali opettaa. Which is important for us to remember all the time. Tämä on tärkeää meidän muistaa. I will read and then Mika will read in Finnish. Remember that in the past, you Gentiles in the flesh who were called in circumcision by the so-called circumcision, which is performed in the flesh by human hands, remember, you Gentiles, remember that you were, at that time, when you didn't know Christ, you were separate from Christ, excluded from the commonwealth of Israel, and strangers to the covenants of promise, having no hope and without God in the world. But now, in Yeshua, you who were formerly far off have been brought near by the blood of Christ. Muistakaa sen tähden, että te ennen te lihanne puolesta pakanat, jotka olette saaneet ympärileikkaamattomien nimen, niiltä, joita lihan käsillä tehdyn ympärileikkauksen mukaisesti sanotaan ympärileikatuiksi, että te siihen aikaan olitte ilman Kristusta, olitte vailla Israelin kansalaisoikeutta ja vieraat lupauksen liitoille, ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailmassa. Mutta nyt kun olette Kristuksessa Jeesuksessa, olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. In Greek, this is very interesting because Paul says that before you know Christ, you Gentiles were excluded from the commonwealth. Kreikaksi tämä on mielenkiintoista. Hän sanoi, että ennen kuin tunsitte Kristuksen, olitte
ilman kansalaisoikeutta. Commonwealth of Israel. How does it say in Finnish? Is it Commonwealth, community? How is it translated? Israelin kansalaisoikeutta, it means the rights of citizens of Israel. Very interesting. Because the word in Greek here is politeia. Kreikkalainen sana tässä on politeia. Politeia means a city state. Politeia tarkoittaa kaupunkivaltiota. So Paul is saying that in Yeshua, you were excluded from this commonwealth, but now we were brought near the commonwealth of Israel. Paavali sanoi, että ilman Messiasta olitte tämän kansalaisoikeuden ulkopuolella, mutta nyt teidät on tuotu lähelle tähän kansalaisoikeuteen. So you're part of the same body. Olette osa samaa ruumista. Without becoming Jewish. Ilman, että teistä tulee juutalaisia. You don't have to become Jewish to have access to the promises of Israel. Ei tarvitse olla juutalainen, jotta saa oikeuden näihin Israelille annettuihin lupauksiin. You don't have to become Jewish to convert to Judaism to be a son of a daughter of Abraham. Ei tarvitse kääntyä juutalaiseksi, jotta voit olla Abrahamin lapsi. You don't have to convert to Judaism to have access to the covenants. Ei tarvitse kääntyä juutalaiseksi, jotta pääset mukaan liittoihin. Because the sacrifice of Yeshua provides all of these things to the nations and to Israel. Koska Jeshuan uhri tarjoaa tämän kaiken kansakunnille ja myöskin Israelille. If you believe in Yeshua and you also believe that you have to convert to Judaism to have access to the covenants, you're despising the work of Yeshua. Jos uskot Jeshuaan, mutta myös uskot, että sinun täytyy kääntyä juutalaisuuteen, sinä halveksit Jeshua. You're saying, okay, Yeshua died, but that was not enough. Se on kuin sanoisin, että ok, Jeshua kuoli, mutta se ei ihan riitä. So, this is very important for us to understand. Tämä on siis tärkeää meidän ymmärtää. That's the first sign. The second sign Se oli ensimmäinen merkki, ja tässä on toinen merkki, that will happen before Yeshua returns joka toteutuu ennen kuin Jeshua palaa. is that Jewish disciples of Yeshua will multiply. On se, että Jeshuan juutalaiset opetuslapset tulevat lisääntymään. Both in Israel and in the diaspora. Sekä Israelissa että muualla maailmaa. And we know today that there are more than 1 million Jewish believers all over the world. Tiedämme, että tänä päivänä on yli 1 miljoona juutalaista uskovaa ympäri maailmaa. There are more Jewish disciples of Yeshua today than in the days of Yeshua himself. Tänä päivänä on enemmän Jeshuan juutalaisia opetuslapsia kuin Jeshuan aikana. And this is something that the prophets would give anything to see. Ja profeetat antaisivat kaikkensa nähdäkseen tämän. And Paul speaks about that for example, in Romans chapter 11, 25 and 26. Paavali puhuu tästä esimerkiksi roomalaiskirjan luvussa 11, jakeet 25-20. For I do not want you, brethren, to be uninformed of this mystery, lest you be wise in your own estimation, that. So Paul wants you to know, not to be ignorant about this mystery. Sillä minä en tahdo, veljet, ettette olisi oman viisautenne varassa pitää teitä tietämättöminä tästä salaisuudesta. Because if you're ignorant about this ministry, you will think that you don't need Israel. Paavali ei siis halua, että lukijat olisivat tietämättömiä tästä salaisuudesta, koska jos eivät sitä tietäisi, eivät tietäisi Israelista. That God can deal with the church without worrying about Israel. Että Jumala voisi käsitellä seurakuntia huolehtia ilman Israelia. What is the mystery? Mikä tämä salaisuus tässä on? That a partial hardening has happened to Israel. Partial. Se on, että Israel on osaksi kohdannut paatumus. Until the fullness of the Gentiles Kunnes pakanain täysiluku on tullut sisälle. has come in. So until time comes for the fullness of the Gentiles. Eli kunnes aika koittaa, jolloin pakanoiden täysiluku on tullut.
What is the fullness of the Gentiles? Mutta mikä tämä pakanoiden täysiluku on? I don't know. En tiedä. It might be a time in a specific time in history. Se saattaa olla tietty ajankohta historian kulussa. Or it might be the believers, the Gentiles, having access to the blessings of Abraham through Yeshua. Se voi merkitä sitä, että ei-juutalaisilla uskovilla on pääsy liittoihin Jeshuan kautta. But the important thing is that when the fullness of the Gentiles comes, Israel will be saved. Mutta tärkeintä on, että kun pakanoiden täysiluku on tullut sisälle, niin Israel tulee pelastumaan. Because it was prophesied by Isaiah 59 that the deliverer will come from Zion and he will remove ungodliness from Jacob. Koska Jesajassa luvussa 51 ennustetaan, että Sionista on tuleva pelastaja, hän poistaa jumalattomen menon Jaakobista. The mystery is that when the nations that fear God through Yeshua, when they enter their fullness, that will start something with God and Israel. Salaisuus on siis se, että nämä kansat, jotka pelkäävät Jumalaa, kun he tulevat täyteen lukuunsa, niin silloin God will start something with Israel when the nations enter in their fullness. silloin Jumala aloittaa jotain Israelin kansan keskuudessa. God will pour out on Israel a special spirit. Jumala kaataa Israelin ylle erityisen hengen. And it's all connected to the fullness of the Gentiles. Ja se kaikki liittyy pakanoiden täyteen lukuun. Galatians chapter 3, verse 13, Galatalaiskirja luku 3 ja 13. Paul is teaching the Galatians about this subject, about the salvation of Israel, the fullness of the Gentiles. Paavali opettaa galatalaisille tästä aiheesta pakanoiden täydestä luvusta. It's important to know, and I learned that from Joseph Shulam, and he probably already told you about this. When you study Paul, you need to pay attention on the pronouns. Opin tämän Joosef Sulamilta ja ehkä olette kuulleet tämän. Hän sanoi, että kun luetaan Paavalia, täytyy kiinnittää huomiota pronomineihin. When Paul uses we, Kun Paavali puhuu meistä, he's mentioning Jews or Messianic Jews. hän tarkoittaa messiaanisia juutalaisia. When he writes you, Kun hän puhuu teistä, usually it means the Gentiles. yleensä se tarkoittaa ei-juutalaisia. And you can read that all over Paul, Ephesians, Galatians. It follows this pattern. Paavali käyttää tätä samaa kaavaa kaikissa kirjeissään, efesolaiskirjassa, korintolaiskirjassa. So Messiah redeemed us Jews from the curse of the Torah. Kristus on lunastanut meidät juutalaiset lain kirouksesta. What is the curse of the Torah? Mikä on lain Tooran kirous? Is the Torah a curse? Onko Toora kirous? No. Ei ole. Paul is mentioning here the curses in Deuteronomy 28 for those who do not obey the Torah. Paavali tässä tarkoittaa ne kiroukset, jotka mainitaan 5. Mooseksen kirjan luvussa 28, niille, jotka eivät noudata Tooraa. Because if Paul says that the Torah is good and just Jos Paavali and sanoo, holy. että Toora on hyvä ja oikeudenmukainen ja pyhä, in Romans chapter 7, roomalaiskirjeen 7. how can he teach the Galatians that the Torah is a curse? Kuinka hän voi sitten galatalaisille opettaa, että Toora olisi kirous? So this has been interpreted wrongly for the last 2,000 years, this verse. Tätä jaetta on tulkittu väärin viimeisen 2000 vuoden aikana. So God has redeemed the Jewish believers from that curse of disobedience. Jumala on lunastanut juutalaiset uskovat tämän tottelemattomuuden kirouksesta. He became a curse in our place, for us. Hänestä tuli kirous meidän sijaamme, Why? meidän tähtemme. With what purpose?
Mutta miksi? Why he's delivering his disciples, Jewish disciples, from this curse? Miksi hän vapauttaa juutalaiset opetuslapset tästä kirouksesta? That through Messiah Yeshua, the blessing of Abraham might come to the Gentiles. Että Abrahamin siunaus tulisi Kristuksen kautta pakanoiden osaksi. People think that the blessing of Abraham is Yeshua. Ihmiset ajattelevat, että Abrahamin siunaus on Jeshua, But that's not what Paul says. mutta ei Paavali näin sano. He says that Yeshua is the vehicle. Yeshua is the way that Gentiles will have access to the blessing of Abraham. Paavali sanoi, että Jeshua on se tie, jota kautta ei-juutalaiset pääsevät osaksi Abrahamin siunauksia. They can be the people of God just like Israel. He voivat olla Jumalan kansa yhtä hyvin kuin Israel. They will have promises of salvation and redemption just like Israel. He saavat pelastuksen ja lunastuksen lupaukset samalla tavalla kuin Israel. They will have law to guide them just like Israel. He saavat lain, joka johdattaa heidät aivan niin kuin Israel. So these are the blessings, the blessing of Abraham. Nämä ovat Abrahamin siunaus. Adoption, the Torah, Adoptio, Toora. and Yeshua himself, because he is the Messiah of Israel, so he is also your Messiah. Ja Jeshua itse, koska hän on Israelin Messias, hän on myös teidän Messias. But what happens when the Gentiles receive this blessing of Abraham through Messianic Jews? Mutta mitä tapahtuu, kun ei-juutalaiset saavat tämän Abrahamin siunauksen messiaanisten juutalaisten kautta? Paul writes, Paavali kirjoittaa. then we will receive the promise of the Spirit. Hän sanoi, että ja me niin uskon kautta saisimme luvatun hengen. So when the Gentiles enter in this blessing of Abraham in the fullness, Kun ei-juutalaiset saavat tämän Abrahamin siunauksen täyteyden, God is releasing this Spirit to his people Israel. Jumala vuodattaa henkensä Israelin kansalle. And you can read about this Spirit, this promise, for instance, in Ezekiel chapter 36 and 37. Ja tästä luvatusta hengestä voitte esimerkiksi lukea Hesekielin kirjan luvussa 36 ja 37. You can read about this promise in Zechariah chapter 12. Sakarian kirjassa luvussa 12. So God promised a collective spiritual revelation over his people Israel. Jumala siis lupasi tällaisen kollektiivisen hengellisen ilmoituksen kansallensa Israelille. That has not happened yet, Sitä ei ole vielä tapahtunut, because this revelation will be regarding Yeshua. koska tämä ilmoitus koskee Jeshua. That's what the Zechariah chapter 12 says. Näin sanoo Sakarian kirjan luku 12. But we have signs of this great revelation to come in our days. Mutta meillä on tänä päivänä meidän päivinämme merkkejä tästä suuresta ilmoituksesta. Like the Messianic Jews today, they represent what is about to come in the future. Messiaaniset juutalaiset tänään edustavat sitä, mitä tulee tulevaisuudessa. So that's the second sign. The Messianic Jews will grow. Tämä on siis toinen merkki, että messiaanisten juutalaisten lukumäärä kasvaa. The third sign, Kolmas merkki. the Jews will return to Israel and will restore Israel. Juutalaiset palaavat Israeliin ja asettavat sen ennalleen. And Finnish people were very involved in this process. Ja suomalaiset ihmiset olivat hyvin tai osallistuivat tähän prosessiin. And I believe that's why God is blessing you so much. Ja uskon, että Jumala sen takia siunaa Suomea niin paljon. Those who bless Israel will be blessed. Ne, jotka siunaavat Israelia, heitä siunataan. Those who curse Israel will be cursed. Ne, jotka kiroavat Israelin, heidät kirotaan. Your country helped Israel before the state of Israel.
Teidän maanne auttoi Israelia jo ennen kuin Israelilla oli valtio. You helped the Jewish people settling in the land, Autoitte juutalaista kansaa asettumaan maahansa. and God protected you from the Russians during the Second World War. Ja Jumala suojeli teitä venäläisiltä toisen maailmansodan God aikana. protected you against Nazis during the Second World War. Hän suojeli teitä natseilta toisen maailmansodan aikana. At least I believe, I truly believe. Ainakin minä uskon todella näin. So let's read some verses. Isaiah chapter 11. He will lift up a standard for the nations and will assemble the banished ones of Israel. That's a very important expression here. The banished ones of Israel, and will gather the dispersed of Judah from the four corners of the earth. Luetaan Jesaja 11 ja 12. Hän nostaa viirin pakanakansoille ja kokoaa Israelin karkoitetut miehet. Ja Juudan hajoitetut naiset hän kerää maan neljästä äärestä. No, the banished ones of Israel. I don't know how it says in Finnish. The banished ones of Israel. Israelin karkoitetut miehet. This is amazing because God is the prophet is speaking here about the house of Israel. Tämä on ihmeellistä, koska profeetta puhuu tässä Israelin huoneesta. And you know, the house of Israel was expelled and dispersed in the 7th century BC. Israelin huone vietiin pakkosiirtolaisuuteen, hajoitettiin ympäri maailmaa vuonna 700 ennen ajanlaskun alkua. 10 tribes, they went 10 sukukuntaa to a lot of places. vietiin ympäri maailmaa. And Yeshua knew about this. Jesua tiesi tästä. And Yeshua wanted to reach out for the lost sheep of the house of Israel. Jesua halusi ojentaa kätensä Israelin kadonneille lampaille. The letter of Peter Pietarin kirje is sent exactly to the locations where they believed these 10 tribes went. Pietarin kirje lähetettiin juuri niihin paikkoihin, joissa uskottiin, että nämä 10 kansakunnat asuivat maailmassa. When the prophets speak about the people of Israel or the seed of Israel Kun profeetat puhuvat Israelin kansasta tai Israelin siemenestä or the sons of Israel, tai Israelin lapsista, it means all Israel, all Jewish people. se tarkoittaa kaikkea Israelia, koko kansaa. Sons of Jacob, sons of Israel. Jaakobin pojat, Israelin pojat. People of Jacob, people of Israel. It's the same group. Jaakobin kansa, Israelin kansa, se on sama ryhmä. But when it says house of Israel, Mutta kun puhutaan Israelin huoneesta, it's different. se on eri asia. They're directing their prophecy to the lost tribes. Tässä puhutellaan niitä kadonneita sukukuntia. And Yeshua told his disciples, go and do not go into the way of the Gentiles, but look for the lost sheep of the house of Israel. Jesua kehoitti opetuslapsiaan, että älkää menkö pakanoiden tietä, mutta etsikää niitä kadonneita sukukuntia. So this is something that I have no idea how this restoration will work. Tämä on jotain sellaista, että minulla ei ole aavistustakaan, kuinka tämä ennalleen asetus tulee. I have no idea where these 10 tribes, lost tribes are. En tiedä, missä nämä 10 kadonnutta sukukuntaa ovat. But I know they will come back to Israel. Mutta tiedän, että he palaavat Israeliin. They will be restored. Heidät asetetaan ennalle. And maybe the Anusim are part of one of the lost tribes. I don't know. Ehkä Anusim ovat osa näitä kadonneita sukukuntia. Jeremiah 31:17. Jeremian luku 31 ja 17. There is hope for your future, declares the Lord, and your children shall return to their own territory. Sillä on tulevaisuuden toivo, sanoo Herra. Sinun lapsesi palaavat omalle maalleen. Dr. Tucker is a specialist in Jeremiah.
Tohtori Tucker on asiantuntija Jeremian And he knows that Jeremiah 31 speaks also about this unification of Ephraim and Judah. Ja hän tietää, että Jeremian luku 31 puhuu Efraimin ja Juudan yhdistymisestä. Like Ezekiel, Kuten Hesekielissäkin puhutaan. like Isaiah, Kuten Jesajassa puhutaan. that God loves all the Jewish people and will bring them back from wherever they are. Että Jumala rakastaa kaikkia juutalaisia, koko juutalaista kansaa ja hän tuo heidät takaisin mistä tahansa ovatkin. Ezekiel 36, where I will take you from the nations, gather you from all the lands, and bring you to your own land. Hesekiel 36 ja 24. Minä otan teidät pois pakanakansoista ja kokoan teidät kaikista maista ja tuon teidät omaan maahan. And we know, according to Ezekiel, Ja tiedämme, että Hesekielin mukaan, that the physical restoration will happen before the spiritual restoration. että fyysinen ennalleen asettaminen tulee tapahtumaan ennen hengellistä ennalleen asettumista. So we see Israel physically being restored. Näemme, että Israel asetetaan ennalleen fyysisesti. The cities are already rebuilt. Kaupungit on jo rakennettu uudelleen. Jews are still coming back to the land. Juutalaisia yhä palaa maahan. There will be more to come. Enemmän on vielä tulossa. And that will precede the great revelation that God will give to his people. Ja se edeltää sitä suurta ilmoitusta, jota Jumala antaa kansalle. And this revelation will impact the whole world. Ja tämä Jumalan ilmoitus, se vaikuttaa koko maailmaan. Will change the church forever. Se muuttaa kirkon seurakunnan ainiaksi. You see the Apostle Paul, a Jewish believer in Yeshua, how he impacted his world back in his days. One Jewish believer. Kuinka yksi juutalainen uskova apostoli Paavali vaikutti maailmaan hänen aikanansa. One Joseph Shulam has impacted the whole world with his teachings. Yksi Joosef Shulam on vaikuttanut koko maailmaan hänen opetuksiin. But he's 79. Hän on jo 79-vuotias. He's done a tremendous job and still does. Hän on tehnyt mahtavaa työtä ja yhä tekee. Teaching the nations about the blessing of Abraham. Hän opettaa kansoja Abrahamin siunauksista. About the promises to Israel. Israelille annetuista lupauksista. But it's one Joseph Shulam. Mutta hän on vain yksi Joosef Shulam. Now imagine 1 million Joseph Shulams traveling around the world. Nyt kuvitelkaa 1 miljoona Joosef Shulamia matkustamassa ympäri maailmaa. That's what will happen when God reveals Yeshua to his people collectively. Näin tulee käymään, kun Jumala ilmoittaa Israelille Jeshuasta kollektiivisesti. So, fourth sign, we're coming to the end. 4. merkki, lähestymme loppua. Fourth sign, Jews and Gentiles will once again have fellowship in the body of the Messiah. Juutalaisilla ja ei-juutalaisilla tulee jälleen olemaan veljesyhteys Messiaan ruumiissa. That was not possible some decades ago, it was not possible. Joitakin vuosikymmeniä sitten tämä ei ollut mahdollista. Because the church rejected anything Jewish in its midst. Sillä kirkko hylkäsi mitä tahansa juutalaisuuteen liittyvää. If a Jewish person would like to worship in the church, he could not wear a kippah or talit or say anything in Hebrew. Jos juutalainen halusi palvella Jumalaa seurakunnassa tai kirkossa, hän ei saanut pitää kipaa tai talit-viittaa. Because everything connected to Judaism was considered heresy. Koska kaikki mitä liittyy juutalaisuuteen, sitä pidettiin heresiana, vääränä oppina. But now we can come here and sing in Hebrew. Mutta nykyään me voimme tulla tänne ja laulaa hebreaksi. I can enter a place and see Israeli flags. Voin tulla kokoukseen ja nähdä israelilaisia lippuja.
I can feel the love that believers have for Israel, for Jewish people. Voin tuntea uskovien rakkauden Israelia ja juutalaista kansaa kohtaan. And I have freedom to worship with you. Ja minulla on vapaus palvella Jumalaa teidän kanssanne. And if you come to our synagogue in Brazil, in Israel, Jos tulette meidän synagogaamme Brasiliassa, you have freedom to worship with us. teillä on vapaus palvella Jumalaa meidän kanssamme. So this is a sign, Tämä on siis merkki, and this will grow. ja tämä kasvaa. We will have fellowship. We will have unity in the body of Christ, Jews and Gentiles. Juutalaisilla ja ei-juutalaisille tulee olemaan ykseys ja veljesyhteys Messiaan ruumiissa. Like Barry said yesterday, God is not looking for uniformity. Ja niin kuin Barry sanoi eilen, että Jumala ei etsi samankaltaisuutta. How do you say uniformity? I think it's samankaltaisuus. Wow, that's a big word. Uniformity is very dangerous. Samankaltaisuus on vaarallista. Uniformity is everybody acting the same, dressing the same, praying the same. Se tarkoittaa, että kaikki käyttäytyvät samalla tavalla, pukeutuvat samalla tavalla. It kills diversity. Se tappaa erilaisuutta It's not good. ja se ei ole hyvä. God is looking for unity. Jumala etsii ykseyttä. Unity can only exist if there are differences. Ykseys voi vain olla olemassa, jos on erilaisuus. If you're all the same, it's not an effort for you to be united. Jos olette kaikki samanlaisia, niin ei ole niin vaikea olla yksi. But if we're different and we are together, then we are united. Mutta jos me olemme erilaisia ja silloin yhdessä, niin se tarkoittaa, että meissä on ykseys. Unity only exists when there is diversity. Ykseys on olemassa vain, jos on erilaisuutta. That's why you read in Isaiah chapter 2 that the nations will come up to Jerusalem, each one of their culture, each one of with their contribution, and they will all worship together with the house of Jacob. Tämän takia luetaan Jesajan toisessa luvussa, että kansakunnat kaikki tulevat yhteen erilaisien kulttuuriensa ja tapojen kanssa ja kaikki yhdessä palvelevat Jumalaa yhdessä. So I imagine, maybe the Brazilians coming to worship with samba, bossa nova. Kuvittelen, kuinka brasilialaiset tulevat palvelemaan Jumalaa sambojensa kanssa. Each culture bringing their best. Jokainen kulttuuri tuo parasta. There are some aspects of our cultures that should be confronted to the Word of God. Jotkut piirteet kussakin kulttuurissa täytyy arvioida Jumalan sanaa vasten. But there is aspects of our culture that it was given by God. Mutta jokaisessa kulttuurissa on myös piirteitä, jotka on annettu Jumalalta. Like our languages. Kuten meidän God kielet. created the languages, not man-made. Jumala loi kielet, ei ihmiset niitä luoneet. So God loves diversity. Jumala rakastaa erilaisuutta. Not diversity in the modern day sense. Mutta ei erilaisuutta nykyajan käsityksen mukaan, But biblical diversity. vaan Raamatun käsityksen mukaan. So, Jews and Gentiles will have fellowship, and I'll read from Ephesians 2. Juutalaisilla ja ei-juutalaisilla siis tulee olemaan veljesyhteys ja luen Efesolaiskirjeestä luvusta 2. I have read the first part of this verse previously, so I'll just read the end of the passage here, maybe from verse 15, I don't Luin know. aikaisemmin tämän alkuosan, luetaan nyt vaan tämä loppuosa ehkä jakeesta 15. That Yeshua is our peace, and he made both groups into one, broke down the barrier of the dividing wall. Jeesus on meidän rakkautemme, hän teki kahdesta ryhmästä yhden ja rikkoi sen erottavan väliseinän. Abolishing in his flesh the enmity. Hän poisti hänen lihassaan sen vihamielisyyden, Which is the law of commandments contained in ordinances. joka on se The commandments in the ordinances. I need to check the words.
Which verse is that? That might be, I don't know. Joo. Hän omassa lihassaan teki tehottomaksi käskyjen lain säädöksinensä. People think that Paul is speaking about the Torah. Ihmiset luulevat, että Paavali puhuu tässä Toorasta. So God abolished the Torah, now there can be unity. Luulevat, että Jumala teki tehottomaksi Tooran ja sen takia voi olla ykseyttä. If Jesus abolished the Torah, Jos Jumala poisti Tooran, he can't be the Messiah. hän ei voi olla, Jesua ei voi olla Messias. I confess to you now. Minä tunnustan teille nyt. If you can prove me that Jesus abolished the law, the Torah, Jos voitte minulle todistaa, että Jeesus poisti Tooran, I am the first to abandon believing in him as the Messiah. minä lupaan olla ensimmäinen, joka lakkaan uskomasta, että Jeesus on Messias. Because for Jews, he can't be the Messiah. Koska juutalaisille hän ei voi olla Messias. Our Messiah will love the law of God. Meidän Messiaamme tulee rakastamaan In the Jumalan lakia. Torah, it says that the king of Israel should love the law and study the law every day. Every king of Israel. Toorassa sanotaan, että Israelin kuninkaan täytyy rakastaa lakia ja noudattaa sitä. If Yeshua is done with the Torah, he could not be the king of Israel. Jos Jeshua siis on lopettanut lain, niin hän ei voi olla Israelin kuningas. Let's find someone else. Etsitään sitten joku muu. But no, Yeshua never abolished the Torah. He said it himself. Mutta näin ei käynyt. Hän ei koskaan poistanut lakia ja näin hän itsekin sanoi. So what is Paul talking about? That Yeshua abolished the law of commandments contained in ordinances, which he calls a dividing wall. Yeshua broke this dividing wall. Mistä Paavali sitten puhuu, että hän teki tehottomaksi käskyjen lain säädöksinensä ja poisti sen erottavan väliseen? You need to know a little Greek. Täytyy tuntea vähän kreikan kieltä. The key is the word ordinances. Avain on which word? Ordinances, the law of commandments contained in ordinances. Avain on tässä sanassa säädöksinensä. Ordinances is from the Greek dogma. Kreikaksi sana on dogma. You have the word in Finnish dogma? Dogmas. Dogmas are man-made laws. Dogmat ovat ihmisten tekemiä. Dogmas are not necessarily biblical. Ne eivät ole välttämättä raamatullisia. Paul is speaking here about traditions inside the Jewish religion that rejected Gentiles completely. Paavali puhuu tässä juutalaisen uskonnon luomia perinteitä, jotka eivät niin kuin hyväksyneet ei-juutalaisia. That considered Gentiles impure, naturally impure. Perinteitä, joiden mukaan ei-juutalaisia pidettiin epäpuhtaina. All of these traditions of men that go against the scriptures, we need to Kaikki nämä ihmisten reject. perinteet, jotka puhuvat kirjoituksia vastaan, niin meidän täytyy hylätä ne. Like Paul did, like Yeshua did. Niin kuin Paavali teki ja niin kuin Jesua teki. Yeshua told, why are you breaking the Torah? Because of your traditions. Jesua kysyi, että miksi te rikotte Tooraa vastaan perinteidenne tähden. Because the Torah says, honor your father and your mother. Toora käskee, että kunnioittakaa isänne ja äitiänne. And honor means to support financially. Kunnioittaminen tarkoittaa tukemista myös rahallisesti. Financially support, take care of your parents. Pitäkää huolta vanhemmista. But some religious created in the days of Yeshua a law. Mutta jos jotkut uskonnolliset auktoriteetit Jesuan aikana loivat tämmöisen käskyn, That if the son donates all of his money and inheritance to the temple, että jos poika lahjoittaa koko omaisuutensa ja perintönsä temppelille an offering, uhrauksena, as an offering, so he will get like a salary from the temple for him to survive. hän voi saada temppeliltä palkan, jotta hän voi elää.
And he does not have the obligation to help his parents anymore. Eikä hänellä siinä tapauksessa enää ole vaatimus huolehtia vanhemmistaan enää. So they created a dogma that was against the Torah. He loivat tällaisen dogman, joka oli vastaan kirjoituksia. When you consider someone not Jewish impure, Jos pidät ei-juutalaista epäpuhtaan, you're going against the very law of God, the very Torah of God. Se on vastoin Jumalan lakia. Because the Torah says that God is the God of all nations. Toora sanoo, että Jumala on kaikkien kansojen Jumala. That he created all mankind in his likeness and image. Että hän loi koko ihmiskunnan hänen kuvaksensa. So, it's very important to know this. On siis hyvin tärkeää tietää ja ymmärtää tämä. And Yeshua preached peace to you, Gentiles who were far away, and peace for us that were near. Jesua siis julisti rauhaa teille, jotka olette kauempana, ja meille, jotka ovat lähellä. And in Yeshua, we both, Jews and Gentiles, have access in one spirit to the Father. Ja Jesuassa meillä kaikilla on yhteys tai mahdollisuus saada yksi henki Isän kautta. You are no longer strangers or aliens, Ette ole enää muukalaisia, but fellow citizens mutta kansalaisia with the saints. yhdessä pyhien kanssa. And you are God's household. You're part of the family of God. Olette Jumalan huonetta, osa Jumalan perhettä. Amen. Amen. So let's go to the final sign. Ja sitten viimeinen merkki. Brothers, there are many other signs, many more signs. Veljet, on vielä monia muitakin merkkejä. I'm just speaking about 5 because of time. Minä puhun vain 5, koska meillä on rajallisesti aikaa. When I thought about this in Brazil, when I was teaching about this in Brazil, I had the 12 signs. Kun opetin tästä Brasiliassa, minulla oli 12 merkkiä. But because I will have to go to the airport in 7 minutes, Mutta koska minun täytyy lähteä lentokentälle 7 minuutin kuluttua, I had to reduce it to 5 signs. minun piti puhua vain 5 merkistä. And which is very good. Se on hyvä asia, That I will just finish here and I'll have to leave. että saan tämän opetuksen päätökseen ja joudun sitten vasta lähtemään. Because I can be very polemical and my friends will have to deal with it. Voin puhua hyvin kärjekkäitä asioita ja minun ystäväni joutuvat sitten vastaamaan. If I say anything polemic, you look for Barry and Daniel at the end. Jos sanon jotain kärjekkäästi, niin puhukaa Barrylle ja muille lopuksi. So the fifth sign is that Yeshua will reveal himself collectively to Israel before his return. 5. merkki on, että Jesua paljastaa tai ilmoittaa itsestänsä kollektiivisesti Israelille ennen hänen mahtavaa paluutaan. This is not really spoken about. This is something not dealt with. Tästä ei kovin paljon puhuta, But it's true. mutta se on totta. I don't believe that God will, God broke the wall of division Jumala mursi erottavan väliseinän in Yeshua. Jesuan kautta. He grafted in the wild olive tree into the native olive tree. Hän oksasti villit öljypuun oksat luonnolliseen öljypuuhun. He made one body, Hän teki yhden ruumiin, branches and the roots. oksat ja juuret. And he promised that he will regraft the original branches too. Mutta hän lupasi myös, että hän oksastaa ne alkuperäiset oksat myös. So God united the nations in Yeshua with Israel. Jumala on siis yhdistänyt kansat Israelin kanssa. We are one family. Olemme yksi perhe. We're one body. Olemme yksi ruumis. We're roots and branches. Juuri ja oksa. And then Yeshua comes back and he breaks again the branches and take up the branches and leave the roots here. Tuleeko Jesua takaisin ja murtaa nämä oksat uudestaan ja jättää vain juuret? That doesn't make any sense. Ei siinä olisi mitään järkeä. We are one body.
Me olemme yksi ruumis. We are blessed together, we suffer together. Olemme yhdessä siunatut ja yhdessä me kärsimme. Yeshua will reveal himself to Israel before his return because he needs to do that. Jeshua ilmoittaa itsestänsä ennen kuin hän palaa, koska se on välttämätöntä. Because if he does not that, he's a liar. Ellei hän tee sitä, hän on valehtelija. If the Jews do not accept Yeshua before his return, he lied. Jos juutalaiset eivät ota häntä vastaan ennen hänen paluutaan, hän valehteli. Because he will not come back Koska hän ei palaa ennen kuin riding a mule. hän ei palaa siis ratsastamalla aasilla. He will not come back to suffer. Hän ei palaa kärsiäkseen. He will not come back to be pierced and Hän ei palaa takaisin, jotta häntä voisi lävistää. he will come back as king. Hän palaa kuninkaana. He will come back on a white horse. Valkoisella ratsulla. He will come back to judge Hän tulee tuomitsemaan all the nations kaikkia kansoja and to deliver Israel. ja pelastamaan Israelin. And he said that he will only come back when Israel receives him with a royal welcome. Hän sanoi, että hän palaa vasta kun Israel ottaa hänet vastaan kuninkaallisesti. So, to end here, I will quote from Zechariah chapter 12. Päätän lukemalla Sakarian kirjasta luvusta 12. Read the verse, brothers and sisters. Just, put theology aside and just read the verse. Pankaa teologia sivuun ja lukekaa vain tämä jae. I will pour out on the house of David in the inhabitants of Jerusalem the spirit of grace and supplication. Sakaria 12 ja 10. Ja minä vuodatan Daavidin suvun päälle ja Jerusalemin asukasten päälle armon ja rukouksen hengen. So they will look to me, Että he katsovat minuun, whom they have pierced, jotka he ovat lävistäneet. and they will mourn for him, Ja he valittavat häntä, as one mourns for an only son. niin kuin valitetaan ainokaista. And they will weep bitterly over him, Murehtivat häntä katkerasti, like the bitter weeping over a firstborn. niin kuin murehditaan katkerasti esikoista. So they will look to me as, I don't know how is it in Finnish, but in Hebrew it says, Ve'evitu elai. They will look to me and they will mourn for him. Sanovat, että he katsovat minuun, mutta toisaalta sanotaan, että he valittavat häntä. Does it say it in Finnish too? They will look to me and they will mourn for him. Minuun yksikön ensimmäisessä, mutta he valittavat häntä yksikön kolmas persoona. When this happens, Kun tämä tapahtuu, they will think, oh. he ajattelevat, että voi, This Jesus is indeed our Messiah. tämä Jeesus on tosiaan meidän Messiaamme. We could not see him because of all the layers of strange culture and teachings they put over him. Me emme tunnistaneet häntä johtuen siitä kaikesta kulttuurista ja perinteen kerroksista, joita me asetimme hänen päällensä. He is our King. Hän on meidän kuninkaamme. He is our Messiah. Hän on meidän Messiaamme. And now we need him to save us. Ja nyt me tarvitsemme häntä pelastaakseen. Come Yeshua, you're blessed, you're welcome in Jerusalem again. Tule Jeshua, olet siunattu ja tervetullut Jerusalemiin. We will not reject you. We will crown you as our King. Emme hylkää sinua, me kruunaamme sinut kuninkaaksi. We do not only believe in you, we need you here. Emme ainoastaan usko sinuun, vaan tarvitsemme sinua täällä. Come Yeshua, bo Yeshua, bo. Tule Jeshua, tule. When this happens, Kun tämä tapahtuu, let's read what Yeshua himself said. luetaan mitä itse Jeshua sanoi. Jerusalem, Matthew 23:37. Matteus 23 ja 37. Jerusalem, Jerusalem, who kills the prophets and stones those who are sent to her. Matthew 23:37.
Jerusalem, Jerusalem, sinä, joka tapat profeetat ja kivität ne. How often I wanted to gather your children together the way a hen gathers her chicks under her wings. Kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle. But you were not willing. Mutta te ette tahtoneet. Behold, Katso, your house is being left to you desolate. teidän huoneenne on jäävä hyljätyksi. For I say to you, Jerusalem, Sillä minä sanon teille Jerusalem. for I say to you, Zion, Minä sanon teille Sion. for I say to you, children of Israel, Minä sanon teille Israelin lapset. you shall not see me again Tästä edes ette näe minua, until you say, ennen kuin sanotte. Baruch haba b'shem Adonai. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. I don't think Yeshua will come 2 times. En usko, että Jeshua tulee 2 kertaa. I think he will come 1 time. Hän tulee enää 1 kerran. And he's not coming to Helsinki. Hän ei tule Helsinkiin. He's coming to Jerusalem. Hän tulee Jerusalemiin. His feet will touch the Mount of Olives. Hänen jalkansa koskettavat öljyvuoret. But that will not happen Mutta se ei tapahdu, if he's not received by his own people as he's their king. ellei hänen oma kansa ota häntä vastaan kuninkaana. That's why I believe that this revelation will happen before the return of Yeshua. Siksi uskon, että tämä ilmoitus tulee tapahtumaan ennen Jeshuan paluuta. Because that's the only way he could come back if he's received as king. Se on ainoa tapa, jolla hän voi palata, jos hänet otetaan kuninkaana vastaan. The days of, he came for his own, but his own rejected him. Ne päivät, jolloin hän tuli omiensa luokse, mutta he hylkäsivät hänet. This is not happening again. Tämä ei tule toistumaan. This is not happening again. Ei tule toistumaan. So, I end up telling all of you, let us together, Jews and Gentiles, Lopuksi haluan sanoa, että yhdessä juutalaiset ja ei-juutalaiset. prepare the way for the coming of our King Yeshua together. Valmistakaamme yhdessä tie kuninkaamme Jeshuan takaisin paluuseen. Let us be agents of the restoration of Israel and the nations. Työskennelkäämme yhdessä Israelin ja kansojen ennalleen asettamisen hyväksi. Helping the Jewish disciples of Yeshua in Israel in the diaspora. Help others. Like, subscribe, and ring the bell for notifications.